No niin, siis me kuvattiin jo niinku 5 kertaa tää video, mutta kun me ei sitä kuvata, niin me kuvataan uudestaan. Kaikki vlogaajat aloittaa muuten tollain video. Very original, onko huomannut? Mä kuvasin tän ainakin 300 kertaa jo, mutta... Noniin. Sano pilven. Juotaan. Onko hieman heinänukka? No ei oo kuule. Nyt taitaan kuumottavilla alueilla. Tunnistaako joku? Toimiiko? Toimiiko vois sanoa. Tästä alueesta vois sanoa terveisiä, että toimiiko. Kaiken näköisiä kiviä heittely niitä perkelee helikopterit ja lentokoneita. Mitä lentää tuonne. Oi, kato. Mitä kertoisin hänelle, jota kiire pakottaa, jolla joka paikkaa kolottaa ja paine ahdistaa? Minä ohjaisinko etelään kuin lintu lentämään, vai turvautu? Säynä. Sauna. Siellä krämsit laukeaa, se on sauna. Sauna. Sinun solmut laukeaa, kun kiukaan posket punaisina. Tuotaan silmällä, saatan. Noniin. Mie on kuule Pertti. joo, on niin kuin Mouhi. Mie on Pertti, mie asun Mouhijärvellä. Tässä on Mouhijärven tällainen pilvenpiirtoja. Rakennus ja mie teen kesätyökseen suojelen sitä kaikilta mahdollisilta terroriteoilta. Oivastan läiskeessä sauna. Säynä. Siellä krampit laukeaa. Onks tää joku ruokapaikka? Sauna. Säynä. Mikä? Kiukaan posket punaisina ottaa kuntaan. Voi taata, että turhat kiireet ryntää unholaan. Sauna. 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 Tuolla on Vehmaisten pizzeria ravinto. Mihin se tippuu? Ei tuolla on K-Marketti, mitä mainostettiin viime videossa. Melkein näkyy. Oli se siinä niinku likellä, että ne näkyykö vai ei, mutta ei Me ei voida näyttää nyt kauhean pitkälle tätä, että mihin me mennään, että kaikki fanilaumat tulee sitten. Käteenpit! fucking käteen. Jää käteenpit!